Jonkun verran merkitystä. Mitä se uskiliittymiä on tuossa remontissa? Se näkyy sitten ihan kohta, eli siinä on ohjelmistopäivityksiä varten on omansa. Joo. Ja sitten toinen on tää, että kun se pitää nähdä se kuva vielä tältä itse remoten päästä, niin puhelin laitetaan tänne. Ja sitten se pistetään just USBilla sitten kiinni vielä erikseen. Mitä puhelimia se tukkii? Androidia vähän iOS. Uudempi mobiililaite. Android-puolella on kyllä se, en ole kattonut siellä, että mikä se malli on, mikä se on, mutta uudemmat Androidit ja sitten kutossarjalaiset iPhoneit ja sitten iPadista niin Airi vähintään. Ai eikö iPhone 5 toimi? Ei pyöri. Pitää olla ihan vissiin vähän toi näyttöpuoli on ainakin, että kyllä se, siitä ei muuta oikein näkisi.